Rakkaat Respawnin katsojat, tervetuloa mukaan jälleen uuteen pelikatsaukseen. Tänään katsomme pian Pleikkari 4:lle ja Xbox Onelle julkaistavaa Wreckfest-peliä, joka on siis vanhaa kunnon Demolition Derbyä suomalaisin voimin rakennettuna. Tämä versio, jota nyt katsomme, on PC-versio, mutta koska peli julkaistaan pian Pleikkarille ja Boxille, niin kurkkaamme, miltä peli näyttää, mitä sopii odottaa, ja jos ette ole aikaisemmin pelin tutustunut, niin tästä saadaan hyvä katsaus siihen, mitä on luvassa. Pelistä löytyy tietenkin päävalikko, jossa on siis uratila, custom moodi, eli tällainen, missä tehdään oma time trial tai peruskisa, ja sekä monipeli. Sitten löytyy oma autotalli, jossa pystyy muokkaamaan autoja, päivittää niitä. Sitten löytyy marketti, joka ei ole siis oma oikean maailman rahan marketti, vaan peruspelin huutokauppa. Ja sitten löytyy tietenkin perussäädöt. Mutta kurkataan, mitä uratilasta löytyy. You have active game modifications. Aha, okei. Okay. Täältä löytyy 5 perusluokkaa. On nuoret, eli siis aloittelijakisat, amatöörikisat, sitten vähän ammattimaisemmat, kun edetään näissä. Jokaisessa pääluokassa on useampi pikkukisa, joita pitkin päästään sitten kohti isompaa voittoa. Custom Eventsissä voi sitten käydä valitsemallaan radalla. Niitä on nyt jonkun verrankin tässä. Löytyy erilaisia figureitteja ja Demolition Derby-areenoita. Ja sitten löytyy ihan tämmöistä hauskaa suomalaistakin maisemaa. Joten mennään sellaiseen tässä. Katsotaan, mitä löytyy. Meidän autotalli on tällä hetkellä varustettu tämän näköisillä ajoneuvoilla. Peli on sen verran päivittynyt viime kerrasta, että tänne on tullut tällaisia jotain kynäkuvajuttuja, joista mulla on hajuakaan, mitä nämä on. Otetaan tästä tällainen Mudrigger tai joku Chevrolet Tailblazer. Tästä me päästään valitsemaan, että minkälainen kisatyyppi, paljonko on vastustajia, paljonko on kierroksia. Joten koska pelaamme nyt peliohjaimella, niin mennään sitten tällä vaan tästä vaan. Ja mennään siis kotimaiseen jokamiehen ralliin testaamaan. Ennen kisaa meillä on tässä tämmöistä perus, voi säätää, katsoa ketä on vastassa ja minkälaiset on jousitusasetukset. Näillä on hevovittukaa merkitystä, koska nyt ajetaan romurallia meidän Tailblazerillä. Tää on siis suomalainen peli, Bugbear Entertainmentin tuotos. Tätä on muutaman vuosisadan, oikein puoli vuosikymmentä rakennettu ja siltä tuntuukin. Pelissä on nimittäin aivan äärimmäisen siisti tunnelma ja ajotuntuma on ihan oma luokkaansa. Tässä on todella hyvä ohjaintuntuma ja erinomainen tuntuma myös ratilla ja polkimilla. Se on semmoinen cocktail, joka ei onnistu lähellekään kaikilta autopelivalmistajilta. Joten tästä täytyy antaa suuret hatut Bugbearin pojille. Lisäksi tämä koko ympäristö on dynaaminen, niin kuin nähdään tässä, niin renkaat lentelee ja kaiteet hajoaa ja kaikki menee paskaksi. Autot menee sonnaksi. Ainoat, jotka ei liiku, on nämä statistihenkilöt täällä norsulutorneissaan ja radan varrella olevat yleiset. Ne ei liiku mihinkään. Mut fotomoodi löytyy. Äänessä jotain pientä häikkää. Kesä nuha allergia. Ja autot menee paskaksi niinku pitääkin. Vähän tässä on niinku tekstuureista tulee mieleen. Tekstuurin laatu on vähän semmoista kuin, muistatteko kun Max Payne 1 aikoinaan tuli. Eli jostain syystä on vähän tekstuurit tämmösiä crispy tyyppisiä. Eli vähän jotenkin ei ole niin tarkkaa kuin moderneissa 4K-tasoisissa autopeleissä on. Eli musta vähän jotenkin häiritsee tää tekstuurien laatu, mutta ehkä ne sit konsolipuolella näyttää smoothimmilta. En tiedä mistä se johtuu. En tiedä onko se siitä, että
itse pelaan suuremmalla resoluutiolla, mitä tekstuurien piirtotarkkuus on, vai mistä se johtuu. Northland Raceway, täällä otetaan nyt joku tähän sit seuraavaksi, tämmönen toisen tyyppinen. Täällä on Speedway. Minkälainen eventti me saadaan tästä aikaa? En tiedä. Voisi ottaa jonkun tämmöisen Demolition Derby pelto hässäkän ja nyt mennään sitten Suositaan Suomessakin suosittua Civickiä. Last Man Standing on pelin nimi. Mennään sillä ilman mitään suurempia säätöjä. Musiikeista mainittakoon sen verran, että totta kai kotimaista osaamista tässä on. Mulla on nyt tällä hetkellä musiikit pois käytössä, kun tätä videota tehdään, jottei tule tekijänoikeusrikkeitä YouTuben puolelle. Yhtenä pelin muusikoista on salolainen Jay Ray. Terveiset vaan Joni Säteille sinne Saloon. Erittäin onnistunutta musisointi. Ai saaskutta! Mies on tehnyt musiikkia myös Destruction Derby 3, joka löytyy ainoastaan mobiililta. Hän on jostain syystä päässyt rankalla rocken roll pop musiikillaan näiden romurallipelien suureen suosioon, mikä on todella hieno juttu. Ja ai saaskutti. Ja siitä tietenkin pakko nostaa hattua. Jay Rayn ura etenee näinkin kovassa tasossa ja hauskan pelin parissa. Mä uskon, että tää on ehkä jäänyt vähän PC-puolella. Breakfast on ehkä jäänyt vähän silleen pienen marginaalin varjoon. Mutta toivon, että kun tää konsoleille julkaistaan, niin tää pääsee suurempaan nosteeseen. Nimittäin on pakko myöntää, että Buckbeerin pojat on todella onnistuneet tän pelin parissa. Tää on helposti yksi hauskimpia tämmösiä rässintäautopelejä, mitä on vuosikausiin tehty. Todella hauska. Fysiikat toimii, ajotuntuma on mitä mahtavin, ja kolarifysiikkakin on hauska. Toki Beam Engine Drivein tasolle nyt ei valitettavasti päästä, mutta se on omassa luokassaan. Siinä ei ole näin paljon sisältöä myöskään, että ei Beam Engine Drive mikään täydellinen tapaus on. Mutta se on semmoinen, mihin mä jostain syystä haluan vähän niin kuin vertailla aina, koska se on tämmöisessä niin kuin autopeli tuhopornossa aivan omassa luokassaan. Ja jonkinlaisena pioneerina painelee menemään siellä. Se on nimenomaan vaan PC:lle ja täysin kehitysvaiheessa oleva tuotos. Wreckfest on sitten taas valmis ja kohta se on kaikkien konsolipelaajienkin saatavilla. Tässä löytyy myös replayt, mutta emme nyt katsota näin paskaa ajoa replayinä, vaan mennään seuraavan kisan pariin. Katsotaan vähän, että mitä näitä täällä kisamuotoja on. Sitten mennään tämmöiseen Madman Stadium. Tää on vähän sama Last Man Standing. Tai sitten otetaan Figure 8, niin saadaan vähän jotain uutta. Ja otetaan koulubusseilla tietenkin. Siis tietenkin. Ja 23 koulubussia vastakkain toisiaan. En tiedä, miten tästä tulee, mutta pakkohan tää nyt on olla hauska. Ja onhan tästä kuvakulmiakin, eli saadaan rattikuvakulmaa. Koska tätä voi ratilla pelata. Nyt pelaan ohjaimella kunnioittain konsolimaailmaa. Oi perkele! Nyt hei, lopettaa tää ajaminen! Oi, front wheel! Eturengas on taittunut. Voi ei! Mitä me nyt tehdään? Hyvin tää tämmönen vanha Chevroletti tuntuu nykivän. En mä tiedä onko tää Chevy, mut siis... On sellainen käsitys, että jotkut näistä ainakin on Chevyn valmistaja, saatan olla täysin muuten väärässä. Oi, jäätävää meihemiä. Nyt hajosi auto sen verran, että tämä tuli diskauksen kautta, mutta saitte varmaan käsityksen siitä. Katsotaan replaytä vähän, niin täytyy ottaa tuolta hiiren kautta ja hide player names ja hide UE. Katsotaan, miten tämä kaikki oikein kävi. Nähdään vähän, saadaan tuntumaan tästä replay-tilastakin. Siellä meidän North Carolinan julkisen sektorin koulukyyti ottaa osaa. Ai. Siis tällaista vitun meihemiä ja pelitiloja ei ole missään muussa pelissä.
Eikä tämä koulubussihässäkkäkään ole ainoa, vaan ainoa siis, vaan tässä saa myös ruohonleikkuri. Päältä istuttavat Husqvarnat allensa. Ja näille on omat kisamuotonsa vielä. Ja täytyy sanoa, että se ei todellakaan missään tapauksessa helppoa vetää niillä ruusenleveillä siellä. Ai että, siitähän lähti koko keula irti. Herran pieksu. Herran pieksu. No ei ihme, että tuli disqualify tässä vaiheessa. Jatketaan eteenpäin. Kato, rahaakin tuli. Pisteitä paukkuu. Sopii mulle erinomaisesti. Katsotaan vielä yksi kisamuoto tähän. Ennen kuin päätetään tämä video. Otetaan tämmönen hiekka-areena. Meillä oli äsken. Vai oliko meillä asfalttia vai hiekkaa äsken? Mä en muista. Meillä oli tämä finish. Tämä on asfaltti, niin otetaan nyt tämmönen hiekkarata. Täällä on kans koivua. Northland Raceway. Situated high up in the Rocky Mountains, this fork racing track offers healthy dose of fast straights, tight corners and satisfying elevation changes. Ja tämä viittaa myös jokamies ralliin. Free route. Otetaan outer loopi. Ja nyt mennään jollain jenkki rassilla. Voisi kokeilla tällaista en tiedä. Road Slayer GT. Mennään 23 kisailijalla, koska se on mitä enemmän autoja radalla, niin sitä hauskempaa. Tästä nykästään sitten Onpa raju soundi. Jää! Yeah! Yritetäänkö me voittaa? No yritetään. Ai juman kautta, ei tänne pitu sumaa ei pitäisi kyllä lähteä. Meillä on vaan kaksi kierrosta aikaa voittaa. Se voi olla aika mahdoton tehtävä näillä setupeilla, mutta en tiedä. Yritetään silti. Oi että, sinne jäi. DMS viitanneen DHL:ään. Lähetti firmaan. Ja noin kukkulat ehkä vähän niinku antais viitettä siitä, että tässä jossain Briteissä tää rata, mut kyllä tää on mä luulen, että tää on suomalaisia, joku Pohjanmaa tai joku on inspiraationa toiminut tän radan suunnittelussa. Brake damage, eikä, no ei tässä kisas mitään jarruja tarvitakaan. Vedetään ilman ilman jarruja, koska jarrut ei todella toimi. Eli moottorijarrulla on pärjätty. No niin, kolmas sijoitus jo, vimppakierros. Oikeesti jarrut ei toimi. Käsijarrulla on mentävä. Niin kuin nähdään, niin sieltä ratta hajoilee. Tää on muuten vaikeampi homma ilman jarruja tää. J.K. Juopperi. On tekoäly vastustaja edessämme. Niin, tässä on tosiaan myös monipeli, joka on aivan järkyttävää meihemiä. Kuten arvata saattaa, niin siellä on osa jengistä ajelee väärään suuntaan ihan kostoksia. Osa yrittää ajaa nätisti. Eihän sitä nätisti pysty ajamaan ollenkaan, ja hauskaahan se on. Brake failure. No eiks tää nyt jo vedetty ilman jarruja tähänkin asti? Eturengas väpättää. Voi ei, eiks mä nyt saa kiinni noita? En kai saa, kun sisätilat on tulessa. Sieltä inner loopin kautta Ripetin voitti. Herran pieksut. Tosta vielä replayn paikka. Noin ja katsotaan tosta noin, miltä kaikki näytti. Mut tällainen on siis Wreckfest beta-vaiheessa ja aikoinaan joukkorahoitusvaiheessa The Next Car Game nimelläkin tunnettu, jos joku muistaa. Tällainen se on, ja se saapuu siis hyvin pian, olisiko ollut kesän loppuvaiheessa, PS4 ja Xbox Oneille. Jos Romuralli kiinnostaa, niin tää on ehdottomasti
pakkohankinta. Pelin arvion PC-versiosta voit käydä lukemassa osoitteesta respawn.fi. Sieltä löytyy ihan kattava arvostelu, mitä kaikkia kisatiloja löytyy ja minkälainen pelituntuma on ohjaimella ratilla. Kaikki muutenkin kannattaa käydä sieltä yytsimässä ja lopullinen tuomio. Joo, tää oli tämmönen video. Toivottavasti tää antoi jotain hyvää osviittaa siitä, mitä kannattaa odotella. Ja ehdottomasti ainakin omat suositukset saa Buckbeerin autopeli herkkupala. Kiitos seurasta, nähdään jälleen ensi kerralla. Siihen saakka, hei suli veit.